Tervetuloa. Tänään on, mikäs päivä tänään on? Huomenna kuukausi vaihtuu. Tänään on perjantai. Tänään on perjantai ja 31. päivä. Tiedättekö, mikä päivä huomenna on? Aprillipäivä, tai mitä se nimi? Joo, aprillipäivä. Aprillipäivä. Se on niin kuin, muistat ehkä siitä April. Joo. Niin se on aprillipäivä. Ja onko teillä jo ideoita, miten huijaatte naapureita tai kavereita? Tai en tiedä, onko teillä lapsia kotona? Aivan. Joo, minä tänään ajattelen, että huomenna minun pitää lähettää jotakin viesti toisille. Sitten minä ajattelen, että huomenna on se ampurilipäivä, ei kannata lähettää. Joo. Se on vakavassa asiassa, ei kannata. Kukaan ei usko. Joo. Joo, ja usein lehdet julkaisevat yhden feikki-uutisen. Eli huomenna voi olla jotain hauskoja uutisia tiedossa, katsotaan mitä siellä on. Mutta joo, joskus siellä on vakavia asioita ja sitten ne, niin kuin olemme Taon kanssa puhuneet, niin se huumori voi joskus olla vähän, että katsotaan mitä he keksivät nyt huomenna. Mutta huomatkaa, että on aprillipäivä. Joo, muistan erään tyttöni keksimään tämä aprillipäivä vitsi. Hän kertoi kaverille, että minä saan joku syövää tai jotakin. Sitten hänen kaverinsa ihan itki. Ihan semmoinen ihan järkytynyt. Sitten hän kertoi, että se tänään on aprillipäivä. Minä olen vähän ihmetellyt. Joo, se oli vähän siinä rajalla, että onko hyvä aprillipila. Joo. Kyllä. Hän itse myös niin totuutensa. Hän itse itki. Hän itse niin. Se taas, jos oikein, se taas tuntui hyvältä, että okei, hän vaikka minä olen saanut syövää, mutta kuitenkin hän itki siellä tilanteessa. Sitten hän kauan uskoi siihen. Kato, kyllä. Niin. Joo. Joo, se. Mutta yritetään keksiä jotain hyviä aprillipiloja huomenna. Niin. Mutta minusta on ihanaa, kun tulee kevät. Ainakin täällä Turussa on aika aurinkoista tänään ja toivon, että nyt pikkuhiljaa lumet sulaa. Et sellainen varma kevään merkki, mä varasin ajan auton renkaiden vaihtoon, niin ehkä se auttaa sitten siihen, että se kevät tulee. Joo, mutta mulla on täällä teille materiaali perheestä. Tässä on ihan pari perusjuttua ja sitten katsotaan vähän sanastoa. Täällä on vähän kysymyksiä, kertomisen ja mielipidetehtäviä. Voitte itsekin ideoida, jos haluatte jotakin erityistä kommentoida tästä, mutta ihan semmoinen, nyt ei tarvitse puhua totta, sä voit keksiä jotakin, voit kertoa todellisen tilanteen tai sitten jonkun kuvitteellisen tilanteen, mutta millainen perhe sulla on? Se, mitä haluat sanoa, niin voit kertoa ihan lyhyesti. Aloitanko minä? Joo, oli hyvä. No joo. No, tällä hetkellä mä asun yksin. Mulla on opiskelija-asunto täällä Turussa ja mulla on aikuiset lapset jo. Eli mulla on kaksi aikuista lasta. Yksi asuu Espoossa ja yksi asuu Loimaalla. Ja sitten mulla on kaksi bonuslasta, jotka yksi asuu Lahdessa. Hänkin täytti tuossa viime kesänä jo 18 vuotta. Ja sitten mulla on ollut vielä yksi sijoituslapsi. Ja mulla on ollut erilaisia kombinaatioita perheessä. Mutta tällä hetkellä mä en tiedä, voinko mä sanoa, että olen sinkku. En ehkä ole sitä, koska mulla on kuitenkin perhe. Mutta sitten mun vanhemmat ovat elossa vielä, isä ja äiti elävät ja he asuvat tuolla Tampereen lähellä.
he ovat mun perhettä. Ja sitten mulla on paljon sellaisia niin läheisiä ystäviä, joita mä ajattelen, että he ovat mun perhettä. Mun on joskus vaikea kertoa siitä, että keitä kuuluu mun perheeseen, kun siinä on monia erilaisia ihmisiä, mutta tässä ehkä lyhyesti. Saako saisin kysyä, että sulla on mitä ponnislapsi ja vielä sijoituslapsi. Mitä se tarkoittaa? Joo, hyvä kysymys. Eli bonuslapsi, nämä molemmat on oikeastaan sijoituslapsia, mutta toi bonuslapsi on, se on niin kuin juridisesti on sellainen kuin yksityinen sijoitus. Eli mun siskon tytär asui mun kanssa 11 vuotta. Eli hän oli niin kuin minun ihan virallisesti ja juridisesti oli sitten niin kuin minä olin hänen puoltaja. Nyt sinä olet vapautunut. Okay. Nyt minä olen vapaa. Nyt olen melkein sinkku. Okei. Melkein vapaa. Joo. Mutta haluatteko kertoa jotakin? Voi sanoa myös, että en halua kertoa. Että jos haluatte kertoa jotakin, niin... Joo, minä voin kertoa itsestäni. Minä asun Helsingissä ja mulla on kaksi tytärtä. Yksi opiskelee Helsingin yliopistossa, toinen opiskelee Aalto-yliopistossa. Ja molemmat ovat jo muuttaneet kotua ja asuu omassa asunnossa. Mm. Joo, eli he ovat aikuisia lapsia myös. Joo, he ovat, joo. Siksi on varmaan vaikea sanoa, että mikä on se perhe, koska mulla on vähän sama tilanne, että joo, kyllä mulla on lapset ja perhe, mutta minä en asu tällä hetkellä heidän kanssa. Joo, sitten minä asun yksin ja joo. Täällä Helsingissä, joo. Satamassa. Joo, se on ihana paikka. Joo. Hyvä, kiitoksia. Haluatko Juliet kertoa? Jotakin. Joo, olen naimisissa. Mulla on kaksi lasta. He ovat pieni. He on päiväkodissa. Yksi on 5-vuotias, toinen on 3-vuotias. Joo, no ne on tosi pieniä sitten vielä. Ei ole vielä koululaisiakaan. Joo. Onko sulla kodin lähellä päiväkoti? Joo, se on tosi lähellä. Mm. Joo, hyvä. Kiitos. Mennään sitten eteenpäin. Eli täällä on ihan tällaista terminologiaa. Eli tiedättekö, mitä tarkoittaa uusi perhe? Onko sama uusi perhe? Niin. No tavallaan, mutta mitä se tarkoittaa tarkemmin? Uutistaa kootuu perhe. Joo. Se ihan toista kertaa. Uutistaa kootuu. Joo. Kerro esimerkiksi, että jos mies ja nainen perustavat uusperheen, niin mitä voi olla? Niin heillä voi olla oma lapsiansa eteellisestä suhteesta. Mm. Joo, just näin. Et mulla on esimerkiksi yksi ystävä. Hänen miehellä oliko 4 lasta? Oli 4 tai 5 lasta oli hänen vanhasta avioliitosta. Ja sitten mun ystävällä oli 2 lasta hänen vanhasta avioliitosta ja he perustivat uusperheen ja sitten heille syntyi vielä 1 yhteinen lapsi. Eli siinä oli 5 lasta, oliko 2 vai 3, 8 lasta yhteensä, kun laskee kaikki. Niin ai. Uusperhe voi olla aika iso joskus.
Se on normaali nykymaailmassa. Joo, aika paljon sitä tapahtuu. Että voi olla, että tulee isän lapset, äidin lapset. Ja sitten siinä on myös aika kompleksinen se tilanne, koska on niinku tosi paljon sukulaisia. Et voi olla monta mummoa, voi olla monta pappaa, voi olla paljon monenlaisia sukulaisia. Joo, ja sitten siitä voi olla, tässä on kirjoitettu, että yhdessä me ollaan suurperhe. Mitä ajattelet? Miten teidän kotimaassa on? Mikä on niin kuin perheen maksimi tai minimi tai maksimi lukumäärä lapsia? Mikä on normaali? Suurperhe, tämmöisen kiinalaisille, se on se ihan normaali muoto, elämänmuoto. Koska yleensä on iso äiti, iso isä ja sitten äiti ja isä ja sitten vielä lapsia. Se on normaali, se on ihan perus joo, yhteiskunnan rakenne. Joo, ja he asuvat yhdessä. Joo. Joo. Mutta Kiinassa on ollut, politiikka on ollut sellainen, että on ollut vähän lapsia. Niin onko se edelleen sama juttu, että perheessä voi olla normaalisti vain yksi lapsi vai onko mahdollista? Nyt se on jo hylätty kauan sitten tämä yhden lapsen joo. Se on kauan sitten jo hylätty. Nyt saa, onko monta haluaa minusta. Nyt ei riitä. Nyt taas korostu. Nyt taas mitä... kannustaa ihmisiä syntymään. Joo. Mikä on semmoinen normaali perhekoko tällä hetkellä? Tällähän minusta 2. Joo. Mä kirjoitan tähän, että nyt kannustetaan hankkimaan lapsia. Joo. Entäs Juliet, miten sun kotimaassa? En tiedä, jos sinä haluat, sinä voi asua sinun isoäiti tai isoisä kanssa, mutta ei ole pakko. Niin, mä luulen, on normaali perhe. Vain minun vaimo, miehes ja lasta. Se on normaali perhe. Joo. Kuinka paljon lapsia on tavallisesti perheessä? 3 tai 4. Joo, se on vähän enemmän kuin Suomessa tavallisesti. Joo, mutta Suomessakin on sellaisia perheitä, että esimerkiksi mun bonuslapsen ystävän perheessä on 7 lasta, niin on sellaisiakin perheitä, joissa on paljon lapsia, mutta Suomessa, jos mä oikein muistan, niin jostain statistiikasta perheessä on keskimäärin 1,5 lasta, eli toisessa perheessä on 1 ja toisessa perheessä 2. Niin. Kyllä. Joo. Ja Suomessa myös sama kuin Kiinassa, niin kannustetaan hankkimaan lapsia. Et Suomessa on sellaisia kuntia, pieniä kuntia tai kaupunkeja, joissa jos perheeseen tulee lapsi, niin kaupunki maksaa pienen rahan siitä, että kunta saa lisää lapsia. Eli siihen... Meillä on, meidän yhteiskunnassa on tosi, tosi paljon vanhoja ihmisiä. Ja on se, mistä tulee lisää lapsia, niin se on usein maahanmuutto on se, mistä tulee paljon lapsia, koska perheet ovat usein sen ikäisiä, että he ovat nuoria ja sitten haluavat hankkia lapsia ja sitten voi olla, että he tulevat kulttuureista, jossa on tapana, että on enemmän lapsia, niin se, mutta sitä kovasti Suomessa kaivataan, että tulisi lisää nuoria ihmisiä
tuossa on myös muutama sana. Mitä tykkäätte näistä sanoista? Äitipuoli tai isäpuoli tai velipuoli tai siskopuoli? Mitä ne tarkoittaa? Tiedätkö? Mikä on äitipuoli tai isäpuoli? Joo, se on just se, että jos esimerkiksi minä menisin uudestaan naimisiin ja sitten minun miehellä olisi lapsi, niin minä olisin hänen lapsen äitipuoli. En ole biologinen äiti, mutta olen äidin roolissa. Okay. Tai sitten juuri uusperheessä voi olla toisen vanhemman lapsi, mutta ei ole biologinen lapsi, niin hän voi olla velipuoli tai siskopuoli. Mun mielestä tämä sana ei ole kiva. Mä haluaisin ajatella sen positiivisemmin, että se on sellainen juuri bonusveli tai bonussisko tai joku, mutta miksi se on 50%, miksi se on puoli, miksi se ei voi olla ekstra? Joo. Joo. Mun tyttörelläni on jo äitipuoli ja velipuoli, tai mitä, siskopuoli. Joo, velipuoli ja siskopuoli, joo. Mutta se, niin, sen voi olla, että voi olla ekstra äiti, ekstra veli. Joo, kyllä. Myös, kyllä, joo. No tässä on, Tao, sulle muutama tällainen juridinen taikka virallinen termi. Tässä on elatusapu. Mm. Mitä sä ymmärrät? Mikä on elatusapu? Mitä se ero on elatusapu ja elatustuki? Onko elatustuki tuli valtiota? Elatusapu tuli perhejäseneltä tai lapsi-isältä. Joo, esimerkiksi. Joo. Joo, okay. Joo. Joo, eli jos tulee erotilanne, isä ja äiti eroavat, niin sitten äiti tai isä on velvollinen maksamaan. Tehdään elatussopimus ja sitten hän maksaa kerran kuukaudessa apua sille toiselle vanhemmalle, mutta siinä on, se tehdään aina lasten valvoja, on niinku sosiaalitoimessa sellainen henkilö, joka sitten hän kuuntelee molempia vanhempia ja joskus myös lasta, jos lapsi on sen ikäinen, että voi olla mukana prosessissa ja se määrätään sitten siellä. Mutta jos ei ole vanhempaa, jos ei ole toista vanhempaa, esimerkiksi isä on kuollut tai äiti on kuollut, niin sitten se on se Kela, joka maksaa sitä tukea. Ja se on lapsilisän lisäksi, eli se ei ole sama kuin lapsilisä. Kuka on elatusvelvollinen? Mitä se tarkoittaa? Onko se molemmille vanhemmalle? Pitää olla sopimus, pitää elatussopimus sen mukaan. Okay. Joo. Joo, eli silloin mitä tarkoittaa tuo velvollinen tai velvollisuus? Pitää tehdä. Joo. Normaali mukaan. Mitä? Joo, että sulla on sellainen pakko tehdä, joo, jotakin, pakko maksaa, eli olet vastuussa siitä maksusta. Sitten on aika usein, jos on tällaisia uusperheitä tai erilaisia perheitä, niin siellä voi olla, joku vanhempi voi olla etävanhempi, joku voi olla lähivanhempi, vähän niin kuin etätyö, lähityö. Tiedättekö, minkälaisia kombinaatioita on? Onko teillä tuttava piirissä sellaisia tilanteita, että lapsi ehkä on osan aikaa isän kanssa, osan aikaa äidin kanssa? Oletteko? Tiedättekö keissejä? Joo, tiedän. Joo. Joo.
Millaisia sopimuksia? Joo, kerro vaan, mitä halusit sanoa. Onko elatusvelvollinen? Ei, kun toi etävanhempi, lähivanhempi, että miten lapset ovat, ovatko joka kuuletko viikko? Kuuletko minua? Hän? Joo. Kuuletko sinä minua? Menikö minun ääni pois? Joo, ihan normaali. Okei. Minä joo. Kuulen. Joo. Joo, se voi olla, että Juliet ei kuule. Joo. No, Juliet. Anteeksi, minun internetissä on. Internet oli hidas, joo, sä et kuullut. Joo. Minun, joo. Joo, kerro sinun case, mitä sinä tiedät. Jos mies ja vaimo on erotus, yksi pitää maksaa toinen, onko? Mm, joo. Kyllä. Joo, eli se on tavallaan tämä raha. Mutta tiedätkö sinun tuttava piirissä, että kuinka usein lapset ovat äidin luona, kuinka usein isän luona? Onko nyt taas Julietilta varmaan meni ääni pois. Tiedätkö Tao? Mulla on yksi kaveri, hän toisena viikonloppuna hän asuu isän luona, tai toisella viikko isällä ja viikko äidille. Mm-hmm. Koko viikko? Joo, koko viikko. Sitä ei tarvitse maksaa mitään tämän elätusapua. Joo, joka toinen viikko äidillä ja joka toinen viikko isällä, niin se on silloin raha ei liiku, se on balanssissa sen puolesta, mutta se voi olla lapselle aika hankala tilanne, kun ei tiedä, missä on osoite ja täytyy aina sopeutua kahteen erilaiseen paikkaan. Joo. Toiset tykkäävät, toisille se on hyvä asia, mutta toisille se voi olla vaikea. Joo. Sitten on sellaisia, että esimerkiksi pääpaikka on isällä ja sitten lapset käyvät esimerkiksi 2 kertaa kuukaudessa viikonloppuna isällä tai sitten joka viikko tai äidillä tai isällä, miten vaan sovitaan. Et siinä on erilaisia kombinaatioita ja siellä lastenvalvojan kanssa sitten sovitaan se summa, että kuinka paljon on äidin osuus, kuinka paljon on isän osuus. Mm-hmm. Joo, kyllä. Ja sitten jos äiti tai isä on rahaton, ei ole rahaa yhtään, niin sitten se voi tulla Kelan kautta. Eli siinäkin voi olla erilaisia kombinaatioita, että se on aina neuvottelukysymys. Nyt tehtävät. Katsotaan, miten Julietin ääni kuuluu tuolta. Kuuletko, Juliet, nyt? Joo, mä kuulin. Okay, joo. Sä saat numeron 1, semmoinen ihan lyhyt kommentti. Jos on yksin huoltaja, äiti tai isä, niin miten se arkipäivä sujuu? Miten onnistuu arki? Mitä ajattelet? Ja saa kysyä, jos joku sana ei ole tuttu näistä. Anteeksi, jos minä olen, voisitko kysyä uudestaan? Joo, eli jos sä olet yksi vanhempi, esimerkiksi sulla on 4 lasta ja vain 1 äiti, niin miten sä voit organisoida elämän? Miten se onnistuu? Onko se mahdollista? Joo. Et sitä. Sä voit ihan kommentoida vaan, että se on vaikeaa tai
se onnistuu, jos minä saan apua, on joku ihminen, joka auttaa, tai mikä vaan idea on hyvä. Kaikki, mitä sä sanot, on hyvä. Koska tähän ei ole reseptiä. Se ei ole helppo. Tuleeko jotakin mieleen? Otetaan pieni hetki. Joo. No mä kirjoitan vaikka tällainen, että miten yksinhuoltaja saa arjen sujumaan, niin jos sulla on apua, esimerkiksi isovanhemmat asuvat lähellä, niin se auttaa. Haluatko Tao ehdottaa jotakin? Joo, tai tämä apua voi tulla kaikilta, kaikki yhteiskunnalta, perheeltä tai ystäväpiiriltä tai omalta tämä henkisestä kasvusta. Varsinkin Suomessa minusta niin hyvä, kun siellä se yksi huoltajalla ei ole huolta taloudellisesti kuitenkin vielä auttaa. Minusta se on jo auttaa paljon. Joo. Joo. Tuliko sulle, Juliet, jotakin? Onko suomalaisia on lastenhoitaja minun kotona, onko mahdollista? Jos sulla on paljon rahaa, niin joo, mutta normaalisti se maksaa aika paljon. Mutta joo, se on yksi mahdollisuus. Ystävää. Vapaaehtoistyötekijä. Joo, no me saatiin aika paljon, mutta tosiaan tuohon ei ole vastausta, koska se on aina, ei ole koskaan helppoa, jos yksinhuoltaja yksin on lapsen kanssa, niin se on aina raskasta. No, kiitoksia. Entäs Tao, mitä sä ajattelet, voiko yksinhuoltaja olla äiti tai isä? Onko siinä sun mielestä eroa? Minusta voisi olla äiti tai isä. Joo, jos he ovat vain terve. Joo. Terveitä, joo. Joo, mä luulen Suomessa se on. Joo. Mutta siellä on varmasti on eroa minusta äiti ikään luonteelta, luonnolta. Onko sitten se? Joo, mä sanoisin luonnostaan. Luonnostaan, okei. Sopii siihen hoitoon tai sopii siihen lapsi kasvoi. Ei minä tiedä. Joo. Miten hoitajan rooliin tai kasvuun. Ehkä vaikka näin. Joo. Miksi yleensä onko se yleensä tämä ero tai saa se yleensä lapset annetaan äitille eikä isälle. Siellä on syy siinä. Kyllä se taitaa olla vähän ehkä näin vielä Suomessakin, vaikka siitä paljon keskustellaan. Monet isät kritisoivat sitä, että myös sosiaalitoimessa suositaan äitejä, vaikka se isä voisi olla parempi. Et siinä voi olla, että mä luulen, että Suomessa se on aika tasan, mutta ei ehkä 100% vielä. Tuliko Juliet sulla jotakin, jota haluaisit lisätä vielä tähän äiti-isä-asiaan? Onko numero 2 tai 3? 2. Okei. Se on mahdollista, koska minun äiti oli yksinhuoltaja. Joo. Mä luulen, että
äiti on parempi kuin isä, koska isä on mies. He ei tiedä monet asiaa kuin äiti. Miten he hoituu lapset on eri kuin miten vaimo tai naiset hoituu lapset. Nyt jos täällä joku, nyt meillä ei ole yhtään miesedustajaa täällä, niin me voidaan kysyä siellä, että kommentoikaa sinne vaikka videon chattiin. Mä olen ihan varma, että siellä on katsojia, jotka ovat eri mieltä tästä ja kaikki kommentit ovat tervetulleita. Mut kiitos, hyvä. Tässä tuosta me puhuttiin tuosta numerosta 3 jo ja toi neloskysymys on aika vaikea. Se on oikeastaan abstraktiotasoltaan jo sellainen, että voi olla vaikea vastata siihen, mutta se tarkoittaa sitä, mitä me jo vähän puhuttiin, että Suomessa tavallisesti perhe on se ydinperhe, asuu isä ja äiti, taikka sit voi olla kaksi naista tai kaksi miestä, tai sitten voi olla lapsi tai lapsia, erilaisia kombinaatioita, mutta tavallisesti isovanhemmat eivät asu samassa. Anteeksi, mä laitan Juliet hetkeksi aikaa sun mikrofonin kiinni, niin tavallisesti ei ole sellaista koko suku, ei ole isovanhemmat tai muita sukulaisia siinä samassa asunnossa, niin se on se tavallaan perheyhteisö, niin tiedän, että mä kirjoitan tähän yhteisö, eli se on niin kuin community. Suomessa on tavallisesti se perhe on aika pieni, mutta niin kuin kerroitte, niin teidän kotimaassa voi olla, että siellä on isompi yhteisö sen sun ydinperheen ympärillä. Siinä kysymys on, että onko tässä kulttuurieroja ja varmasti historiassa myös se perhekäsitys muuttuu. Et vanhassa ajassa voi olla, että oli koko kylä, koko semmoinen iso yhteisö hoisi lapsia yhdessä. Ja sitten kun tullaan moderniin aikaan, niin ihmiset asuu omissa pienissä asunnoissa ja kaikki hoitavat lapsia yksin, niin en oikein tiedä, mikä tässä voisi olla se kysymys, mutta ehkä mä voin kysyä vaan, että mitä sä ajattelet siitä, että mä kirjoitan tähän kysymykseen, että mitä ajattelet, onko pieni ydinperhe parempi kuin iso yhteisö lapsi sen kasvamisen kannalta. Ymmärrättekö mun kysymyksen? Joo, ymmärrän. Mitä ajattelet? Minusta ei voi päätä. Voisin päätä heti, että onko se mitä on parempi. Koska minä olen kasvanut kiinalaisessa yhteisössä. Ja siellä semmoinen kunnioitaa vanhuksia ja isossa perheessä taas välittävät, jokainen välitetään toisestaan. Ja sitten kun ihminen vähenee hänen perheestä, lapsi tai kaikki siinä huolehtii hänestä. Tällainen arvo. Erilainen kuin länsimaassa. Länsimaassa pienessä yhteisössä. Mutta taas, kun vähenee, taas ihminen voi tuntua niin yksinäiseltä. Koska se suhteessa, tämä yhteisö, se ei luotu sellaista arvoa. Se on vaikea sanoa, onko se oikeasti vaikuta tämä lapsen kasvamiseen.
Mä kirjoitin, toi oli, en tiedä kirjoitanko ihan oikeilla sanoilla, mutta yritin saada sen sanoiksi, mitä sä sanoit. Eli länsimainen yhteiskunta ei perustu tällaisiin arvoihin. Mm. Ja ihmiset tuntee tosi usein yksinäisyyttä. Esimerkiksi Suomessa ja monissa Pohjoismaissa se yksinäisyys on todella iso ongelma. Joo, sitä yritetään ratkaista monella tavalla. Ja tietysti se on oikein iso osa tämä yhteisössä. Itsenäisyys, oma itsensä, ikä häviää. Ikä ei enää, sinä et ole olemassa. Mutta länsimaassa taas itse kasvaa, itse yksilönä kasvaa. Ja sitten sinne helposti ihminen saa, minä olen olemassa. Minä Kiinassa isossa yhteisössä taas minä en ole olemassa. Minä olen kuullut yhteen siihen yhteisöön. Joo, ja sitten kun sut otetaan pois siitä yhteisöstä, niin osa sinun identiteettiä jää sinne ja sinun täytyy rakentaa se uudestaan. Että se on, joo, ja... Tämä on tosi kompleksinen asia, että ei todellakaan voi sanoa, että mikä on hyvä. Et sitten jos on liian individuaali ja sitten sekin kuitenkin tuo sellaista epävarmuutta, että se on tosi mielenkiintoista. Olen päässyt seuraamaan keskustelua, eri kulttuurien keskustelua, niin se, millä tavalla kaikki asiat päätetään kauniisti yhdessä, niin se on minun mielestä sellainen taide. Että miten sitä on ihana seurata. Mä en osaa tehdä sitä, koska mä olen syntynyt ja kasvanut individuaalissa kulttuurissa. Ja mä olen tottunut, että mä itse teen päätökset yksin, mutta sitä on ihana seurata. Joo. Voinko puhua? Kiitos, mielellään. Okei. Mielestäni yhteisöllisyys on parempi kuin yhden perhe, koska monet kädet voivat auttaa kasvattamaan lasta. Kyllä. Joskus vähempiä tarvi levätä. Ja toinen voi auttaa. Kyllä. Joo, ja asiat varmasti menevät aika sujuvasti. Se joskus on hienoa seurata, miten monet juuri lapsi voi kiertää sylistä syliin ja voi olla mahdollista, että joku saa levätä enemmän. Kyllä. Kiitos paljon. No, mä kurkistan tuolta. Tässä on vielä monta kysymystä, mutta mä katson, olisiko täällä joku sellainen. Joo, ei oteta tuolta nyt kysymyksiä. Mä luulen, että toi kutoskysymys, eli mitä ajattelette? Tässä on varmaan kulttuurieroja myöskin. Mihin lapsen voi sinun mielestä ottaa mukaan? Mihin lapsi sopii? Onko joku paikka, mihin lasta ei voi ottaa? Tai sitten, missä lapsen on hyvä olla mukana? Haluatko Juliet sanoa ensin? Onkohan siellä taas hidas netti? Anteeksi, minun internetissä on. Joo, no nyt kuuluu. Joo, nyt kuuluu. En ole varma. Joskus hänen vähempiä tai... joskus ystävä, en tiedä. Tarkoitatko, että lapsen voi ottaa mukaan? Mä luulen, että sä ymmärrät niin päin, että
kenelle sä voit antaa lapsen hoitoon? Tarkoitatko sitä? Kuka hoituu lapsi? Onko? Niin, tarkoitatko sinä sitä, että kuka voi ottaa sinun lapsen mukaan? Joo. Vanhempia. Joo. Mutta mä tarkoitan tällä kysymyksellä, että voitko sä mennä esimerkiksi töihin lapsen kanssa? Mm-hmm. Onko se sopivaa? Ei. Okei. Mitä paikkoja vielä on sellaisia, mihin lapsi ei? Päiväkodissa. Mm-hmm. Päiväkodin. Niin, päiväkodin. Minun ystävä. Eka. Missä? En tiedä, kotihoitto. En tiedä, jos, jos minä olen rich. Joo. Voi olla esimerkiksi sellaisia perhepäivähoitopaikkoja, mihin lapsi käy. Joo. Entäs kauppaan? Menetkö kauppaan lapsen kanssa? Joskus. Ehkä. Entäs museoon, teatteriin? Joo. Mihin et menisi lapsen kanssa? Lapset ei mene minun toissa kanssa. Töihin, anteeksi. Joo, töihin en ota lasta mukaan. Joo. Onko tässä jotakin kulttuurieroja, Juliet, sinun mielestä? Onko sinun kotimaassa? Joo, se on sama. Aha, okei. Okay. Joo. Entäs Tao, onko sulla lisättävää tähän? Vai olemmeko valmiita tämän kysymyksen kanssa? Minusta se lasten pitää mennä lapsille tarkoitettuihin paikoihin. Mm-hmm. Joo. Mutta jos viettää lapsi johon muuhun paikoihin, sitten pitää, se riippuu lapsen luonteesta, riippuu lapsista. Joo. Joo, esimerkiksi varmaan baariin ei lapset sovi. Joo, aivan. Toivottavasti ei sovi. Riippuu myös vähemmästä. Jos heidän mielestä on ok, sitten se on ok. Kuka muu voi tehdä? Niin, ehkä pääasia, että hän on turvassa. Joo, se on totta. Joo, kyllä. Mä olen huomannut, että ehkä suomalaiset on aika varovaisia ottaa lapsia moneen sellaiseen paikkaan, missä voisi kuitenkin olla lapsia. Että aika usein ravintolassa tai sitten tällaisissa yleisillä paikoilla, niin sitä aina täytyy miettiä, että voiko mennä lapsen kanssa. Mutta työpaikka on aika selvä, että se kuitenkin tarvitsee työrauhan yleensä. No, ihan viimeinen kysymys, niin jos meillä on yksinhuoltaja tai sitten jos on kaksi vanhempaa tai sitten on koko perhe, niin tässä jo puhuttiin tuosta yhteisöstä, mutta miten yksinhuoltajan elämä on sinun mielestä erilaista kuin jos perheessä on kaksi vanhempaa tai ehkä jopa isovanhemmat mukana? Jos on yksinhuoltaja, se on tosi kirje, koska hän tarvii mennä toisa ja tulee ottaa hakea lapsi päiväkotissa tai koulussa. Hän tarvii tehdä ruokaa. Se on
tosi kiire. Joo. Mutta jos on kaksi vähentä. Eikä normaali, koska jos yksi on, on tired. Väsynyt. Jos yksi on väsynyt, toinen auttaa. Joo, ainakin ideaalitilanteessa se toinen auttaa. Kyllä, joo. Ja se sun täytyy vaan sitten hoitaa asiat yksin, varsinkin sitten, jos ei ole sitä apua. Tao, mites sitten taloudelliset asiat? Taloudelliset. Eikö se myös, tämä asia on se myös yksilöllistä? Se riippuu, jos on hyvä taloudellinen tila. Sinne asia on sujuu paremmin minusta yleisesti. Joo. Niin, joo. Ei sitä voi niin suoraan sanoa. Jos on jotain, mun piti tuosta vielä tarkentaa, että jos on yksinhuoltaja, niin Suomessa aika paljon lapset, se on tavallista, että lapsilla on paljon harrastuksia. Se liittyy vähän talouskysymykseen. Niin minkälaisia kokemuksia, Tao, sulla? Sulla on nyt lapset jo aikuisia. Niin oliko sä silloin, kun lapset oli kotona, niin olitko sä sellainen äititaksi, joka aina kuljetti lapsia joka paikkaan? Oliko se hyvin kiireistä vai oliko sulla mahdollisuus organisoida sitä jotenkin? Joo, tämä on se. Tässä on myös opitus. Minä kouluttiin heitä. Joo. Sellaisella viisautella. Ei tee mitään, ei jätä mitään tekemättä. Eli kasvatin heitä sillä, että heitä pitää itsenäistyä. Mielestä alkaan. Joo, sitten he joutuu tekemään itsellä, kun tytöni harrasti jalkapalloa. Hän itse piti järjestellä tämän muiden lapsi kanssa tai muiden lapsiin vähempiin kanssa kuljetusta. Joo, yhteisestä. Kuitenkin sitten se nyt se näkyy. Joo, he aikuistui, he itsenäistyi aikaisemmin. Joo, ja sitten muut lapset, eli kahden vähemmän perheessä, taas lapsi huolehti niin hienosti, mutta heidän lapsi taas nyt, kun aikuistui, se näkyy, että heidän lapsista jää siihen, mitä huolipitoa vielä. Joo. Yes. He tarvitsevat edelleen. Joo, koska he tottuu siihen huoltoon. Joo, okei. Vähemmän huoltoon, joo. Kyllä, joo. Eli älä tee heidän puolesta, vaan opeta heitä tekemään itse. Joo. Kyllä. Tähän viisauteen ehkä voidaan päättää tänään. Tämä perheasia, tämä on aika iso ja tässä on paljon muutoksia, että jos katsotaan aikajanaa, ja olisi tosi mielenkiintoista myös tietää, minkälaisia perheet on ehkä 10 vuoden kuluttua, että varmasti yhteiskunta muuttuu, perheet muuttuu, mutta kiitos tästä. Me avattiin ehkä 1 tai 2 ikkunaa ja puhuttiin vähän perheistä. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon ja oikein hyvää, toivottavasti rauhallista viikonloppua. Samoin. Kiitoksia. Ja. Hei hei. Hei hei. Moi moi. Bye bye. Ja muistakaa aprillipäivä. 3. No moi. Tervetuloa.